Tänään asennetaan Honka Frame-taloon Ylläkselle kaikki katon puutyöt. Aluksi aloitetaan panelituksella, mutta mennään alkuun tuohon pariin. Sitten jatketaan hikoilu. Tervetuloa matkaa rakentaa 3 viikossa mökki Lappiin. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Honka-rakenteen, Finnfoamin, Ramirentin, Senkon, Piristiilin, SFS:n, Bossin, Tiivistalon, Icopaalin ja Skaalan kanssa. Kiitos yhteistyökumppaneille. Nyt ei tarvinnut aamulla arpoa työkaluja, että kummalla on vasara ja kummalla on roviväin, niin kyllä mä ihan itse vapaaehtoisesti hyppäsin tänne katolle. Tää on kuitenkin parhaita paikkoja. Tää pikkasen välillä tulee semmoista tuulenpuuskaa. Niin olihan meillä aamulla vielä operaatio, semmonen joku 150 ruvvajia laittaa ainakin, koska puuha on tosi hyvä materiaali, kun se raudottaa vaan ensin. Täällä menee, no tässä on vaan 160 ruvvia ja täällä on sitten 300 ruvveja vedetty sinne sun tänne. Kaikkiin liitoksia kuitenkin vähintään aina 2 ruvvia. Ja sitten ollaan kuitenkin semmosia kavereita, että vähän jos mietityttää, että onko toi nyt hyvä, niin vedetään sinne 3. Tää katopanelointi onneksi oli valjaa. Päästiin tonne ylös sitten laittamaan sinne ne kiinni ja valjaalta roikkumaan. Ja hyvät telineet Ramirentiltä, niin tästä päästiin suoraan, laitetaan alipaneeli aina paikalleen tohon ikään ja sen jälkeen naputtelemaan siitä läpi. Katopuutyöt lähtee siitä, että laitetaan paneeli tonne kantavan rungon päälle. Ja normaali paneeliasennus, ainoa mikä tässä on erikoista, niin nyt tää laitetaan tonne tää pintapuoli alaspäin, jotta me saadaan tonne sisäpuolelle valmis pinta. Älkää lyökö sitä ensimmäistä kerrosta raivolla kiinni ponttiin, koska paneelit on aina puuta, niin puussa saattaa olla vaikka millinkin, puolen millin eroja. Siinä vaiheessa kun te laitatte 10 paneeliin, niin sitten se ero voi olla aika iso, sitä hammastetta ei enää saa korjattua. Ja jokainen liitos tulee noiden kattotuolien päälle, eli alapuolelta ei tule yhtään liitosta näkyviin, eli alapuolelta on vaan näyttäisi, kun siellä olisi yhtä pitkää paneelia koko matka. Tämän takia on tosi tärkeää, että saadaan keskitettyä ne linjat yhteen ja lähdetään tasaisesti latomaan sitä. Sen takia, jos me jätetään sinne kattoon ihan millinkin siellä täällä paneelin tonne ponttiin varaa, niin me saadaan sitä säädeltyä. Mutta jos ensimmäinen kerros vedetään aina raivolla sieltä niin kuin kiinni toisiinsa, niin meidän on tosi hankala enää saavuttaa sitä sitten, jos siellä tulee paneeleissa pientä heittoa tai vaikka kieroutta. Meillä oli sen verran laadukasta paneelia, ettei meillä tullut sen kanssa mitään ongelmia. Et saatiin tosi hyvin ladottua ja pysyttiin sitten samoin siinä jaossa. Nämä paneelit kuuluu Honka Frame pakettiin. Menee näppärästi suoraan hyvin ponttia. Kyllä painosta huomaa, että tiheisyistä tavaraa. Että mä aina eka tänne ylös. Ja sitten kun mä katson tätä suoraan tätä alhaalta, niin mulla on helpompi kohdistaa tätä tohon noin. Noin. Nyt tää on siinä makea, että meillä on valmis pintaa tulee, ei nyt ihan päivittäin lisää, mutta tosi paljon, koska meillä tuolla kaikki nämä palkit, mitä täällä sisäpuolella on, niin se on valmista pintaa. Täällä valmista pintaa. Kattotuolit, valmista pintaa. Nyt nuo paneelit, sama juttu. Meillä on siis ihan normaalisti Senko rullanaulain, ja tää on ihan paneelinaulaimia täyskantaisia. Tää tekee aika nättiä jälkeen, täällä voisi naulata ihan niinku paneelia pinnastakin, mutta me ammutaan nyt sitä pohjasta läpi. Niin ei ihan yllä tuohon puoleen väliin, se hataa tästä, mutta seuraava 4.2 paneeli nyt yltää jo me ihan perille asti, niin vedetään sillä. Mä nyt piirrät on reunat tohon, niin sit voi ite miettiä, että mistä haluaa saada. Tärkeintä sitten tässä keskellä ja aloituksessa, että meillä pysyy samassa linjassa, niin koko ajan tarkkaillaan niitä linjoja. Ja jos se ei ole ihan hirveästi paneloinut, niin siinä vaiheessa myöskin yksi näppärä keino on räpsätä sinne kattoon muutama apuviiva. Ja sitten kun paneloitte sitä, niin te pystytte sitten viivoilla katsoa, kun siellä menee, jotta se latominen menee sinnekin suorassa ja pysyy linjat kohdakkain. Ja myöskin tuo harjalle tultaessa mä käytin mittaa apuna semmonen vika noin 1,5 metriä, jotta sitten saadaan sinne harjalle samankokoinen palanen, jotta sinne ei tule semmoista hirveätä viistettä. Lopputulos tässä on aika makea, koska meillä jää nämä kantavat palkit näkyviin ja sitten siellä on vaan tää paneeli pohjalla.
tärkeintä se, että teillä on noin varsinaiset kattopalkit sitten maalattu haluttuun sävyyn, koska niitä jälkeenpäin on tosi hankala lähteä maalaamaan. Samoin tämä paneeli on heti valmista pintaa, niin jos siellä tulee jotain jälkiä paneeliin, niin heivatkaa sivuun. Tuonne katolle ei enää kiivillä niitä paikkaamaan, koska meillä on sisäpuolelta katto valmis. Ja sitten kun me ollaan panelointi tehty, tulee eristysvaihe, joka näytettiin viime jaksossa vähän paremmin. Nyt mennään tonne terassipuolelle ja mä näytän siellä vähän noita kattorakenteita enemmän. 4 päivää Lapissa, niin on nilkat niin purtus siitä eteenpäin, että no kenkä on aika tiukka. Sanotaan näin. Mutta pidetään kengät, ne antaa vähän tukea. Ei tarvi olla yksin. Ei tarvitse olla yksin täällä, kyllä perässäimijöitä riittää. Aika niin hyvät kuvat kuitenkin asennukseen. Selkeät katsoo, että mitä tulee mihinkin ja minkälaiset liitokset. Nyt tehdään tätä terassin runkoa tähän näin ja nythän meillä on tuossa näkyy toi talon seinä tuolla takana ja tässä on sitten nämä numeroituna nämä kaikki terassiosuudet. Me tehtiin aikaisemmin toi terassiosuus valmiiksi, eli nostettiin noin kaikki pystypalkit, myöskin toi keskimmäinen, joka oli talon pisin palkki. Ja sitten nostettiin noin alavaat ja sitten ylimmät vaat sinne kaikki paikalle, niin saatiin sinne kehikko. No niin, tänään oli taas ihan hyvä rykäsy. Tuli tossa paikallisetkin kyselemään, että meidän pitäisi kuulemma rauhoittua välissä, että tapahtuu liian paljon. Aurinko ei ole vieläkään laskenut, niin meillä on hyvin aikaa. Runkohan meillä on käytännössä valmis. Mä sanoin silloin, että tää kasataan ennen kuin aurinko laskee. Ja sitten seuraavaksi me valmistellaan huomisia nostoja. Meillä tulee tänne räystäät talon tohon päähän. Tähän missä tulee terassi, niin siinä meidän ei tarvitse tehdä mitään valmispakettia, vaan jokainen tulee yksi kerrallaan näin ikään. Mutta täällä tulee tämmönen ylittymä reunasta, ja meidän pitää sitten saada tää paketti tehtyä. Meillä on ensimmäinen siinä valmiina. Nämähän tulee näppärästi, että nämä on vaan jokainen erikseen oma osansa. 3 vaakapalkkia, jolla sitten kiinnitetään vaan ne yhteen. Ja sitten se nostetaan yhdellä nostolla sit sinne katolle paikalle. Siinä on kaikki osat valmiina. Ja siellä on vielä toi ilmankiertourakin, jotta varmistetaan, että se katolla pyörii edestä ja alla hyvin ilma. Tänään aamu alkoi tavalla hauskalla. Nostoli tuli tontille ja ruvettiin sitten palkkiasennukseen. Me oltiin edellisenä päivänä valmiiksi katsottu porot sitten noille tolpille. Nyt tehtiin tää terassipalkki tässä valmiiksi ja nostetaan tää suoraan paikalle, kun meillä tulee kattotuolit sitten tän päälle, niin otetaan vaan kone tähän. Päästään nostelemaan. Pitää olla tukea vaan jaloista, ettei lähde. Tän päälle sit saadaan kattotuolit valmiiksi. Se käännät tänne päin vaan lisää. Niin, me laitettiin ekana sinne paikalleen. Sen jälkeen me lähdettiin asentamaan tuolta terassin päädystä kattovasoja. Eli me aloitettiin täältä terassin katosta laittamalla tänne nämä kantavat palkit paikalleen. Tämä, kurkihirsi ja toiselle puolelle. Sen jälkeen lähdettiin tuolta kattovasoja laittamaan päädystä. Eli nämä tuli vaan molemmin puoli tuolta valmiisiin lovea täältä alapäästä. Ja sitten ylhäältä tuli niin sanotusti tommonen kämmenliitoksella vaan näin naps paikalleen. Ja jälleen kerran ruveja tässä kämpässä ei ole säästelty. Ne tuli ohjeiden mukaan 6 ruvilla molemmin puolin kämmenliitokset yhteen. Sen lisäksi ne vedettiin vielä tuolta ristikkäin kiinni toisiinsa. Ja vielä tässä terassin kohdalta ne vedettiin nämä kiinni tuohon yläpuolen kurkihirteen, joka menee tossa. Eli ruveja reilusti. Ja sitten kun me oltiin tää saatu terassin katto tehtyä palkkien osalta, me lähdettiin tekemään toi toisen puolen räystäs. Se oli niinku, kyllä täytyy Hongalle nostaa jälleen kerran hattua siitä kohdasta, että se räystäsrakenne tehtiin kokonaan edellisenä iltana tuossa niinku maassa. Se oli tosi näppärä, että siihen tuli 3 palkkia yhteen ja sitten siihen väliin tuli sitten noin räystäsvasat. Ja ne kaikki tuli samalla tavalla liitoksin siellä. Siellä oli valmiit tappiliitokset ja kololiitokset. Ne kaikki painettiin tuossa maassa yhteen, ruuvattiin se paketti kasaan, katsottiin ristimitta kohdalleen. Ja sitten me saatiin yhdellä nostolla niin sanotusti se reunan rakenne kokonaisuudessaan tuonne päähän. Meidän ei tarvinnut lähteä niitä palkkeja kiikuttelemaan tuonne reunalle tai purkottelemaan millään tavalla sinne räystäälle, vaan me saatiin yhdellä nostolla sitten valmiiksi rakenne sinne eristeiden päälle. Ja nämä yläpuolen vasat
tulee kattopalkkien kanssa samaa linjaa. Siellä on paneeli, sitten siellä on eristeet välissä, 3 kerrosta. Ja se tulee samaan linjaan. Tämä on todella tärkeä asia, koska me vedetään nämä pitkät palkit sitten eristeen läpi 550 millisillä ruuveilla. Jos teillä ei osu ne paikalleen, niin sitten ne jokainen tulee sieltä paneelikatosta näkyviin ja sitä me ei haluta. Niin käyttäkää aikaa ja rauhassa se kattokaa linjat kohdalleen, koska se ensimmäinen, se reuna on tosi tärkeä saada paikalle, koska muuten teillä sitten heittää kaikki mitat. Sen jälkeen kun meillä oli räystäs valmiina, me lähdettiin sitten näitä kattopalkkeja kasaamaan läpitte. Ja näissä sama juttu, nämä tulee kämmenliitoksilla kaikki toisensa kiinni. Erona tässä harjalla, että tässä harjakohdalla ei ole kattopalkkia, siellä oli pelkästään se eriste siellä pohjalla. Eli siinä kohtaa me jouduttiin laittaa tuohon keskelle sitten ohjauslanka, jotta saatiin sitten linjalangan mukaan yläpäät sitten tasan. Alapäät tulee sitten automaattisesti, kun yläpää tuo tasa keskilinjassa. Nostettiin aluksi toinen puoli, ja tässä huomattiin, että nämä rakenteet oli sen verran kevyitä, niin me nostettiin aina 3 tai 4 kappaleen nipuissa ne tuohon paikalleen, ja sen jälkeen nostettiin käsi sitten, hierottiin se vikat sentit niin sanotusti. Ja sitten mitalla aina varmistettiin, että meillä pysyy jako oikeana ja osutaan sitä kautta tuonne alapuolen kattopalkkeihin. Me vedettiin alussa vaan molemmista päistä yhdillä pitkillä 550 ruuveilla se kiinni, jotta taas päästiin asettaa lisää, koska jätetään se ruuvausvaihe myöhemmäksi, koska nosturi on kallista pitää tontilla, niin tehdään nostot nopeasti pois alta ja saadaan sitä kautta runko kasaan. Siinä vaiheessa, kun meillä oli kaikki kattovasat paikallaan, lajiteltu tänne ja kiinnitetty sitten molemmista päistä yhdillä ruuveilla yhteen, jotta ne ei pääse alas tippumaan. Ja sen jälkeen todella tärkeä osuus, koska me tullaan myöhemmin tässä katolla käyttämään ospilevyä. Niin ospilevy on samalla tavalla, se on hauras niistä nurkista, sitä ei voi vetää telineen reunaa pitkin ja se on aika raskas nostaa tämmöiselle 1,5-kerroksisen katon päälle. Niin otetaan ne nosturilla tonne harjalle. Harjamallisessa on tosi helppo nostaa sinne katolle tavaraa, koska me saadaan sinne tehtyä niin sanotusti tommonen pukki suoraan harjalle. Ei muuta kuin sinne lankku, vaakaa ja sitten pikku nojapuut siihen alapuolelle, että saadaan se vaateri. Koska se, että siihen ei tule painoa muuta kuin harjalle semmonen pistekuorma, kun se saadaan suoraan. Ja siinä kohtaa suosittelen käyttämään passia, jotta saadaan ne samaa tasoon, koska silloinhan sitä pitäisi vaikka yhdellä sormella paikalla, jos se on tukevasti siinä. Eli ne tukipuut, mitä siinä alla on, vaan tasapainottaa sen aikaa, että se laskeutuu siihen ja pysyy paikallaan. Niin meidän ei tarvitse myöhemmin sitten ospilevyä nostella käsiin. Ne pystyy kivasti liuutella sieltä harjalta sitten alaspäin. Jokaisessa autossa pitää olla aina työkalusarja jemiksessä. Kato. Sieltä löytyy semmonen toinen tasku, jota mä oon metsästä. Tässä käytettiin perinteisesti tommoista, että jos on yhden pisteen päällä on vaikka 10 000 kiloa, kunhan se on vaaterissa, sen pystyy pitämään vaikka pikkulapsi siellä toisessa päässä. Mutta sitten heti jos se menee vinoon, niin sitten paino kohdistuu kaikki toiselle puolelle ja se tippuu alas. Se on ruuvattu toi 2.5 painekyllästetty lankku tuosta keskeltä 4 ruuvilla, että se pysyy vaaterissa siinä. Ja sitten mä vedin, koska tiedän, että kattokulma on 27 astetta, niin suoraan tuolla Bossin käsisirkkelillä asetin 27 astetta. Ja vedin toisen päädy 27 asteeseen. Sitten toi on normaali 90 astetta. Sitten kun toi oli passissa, niin mä vaan työnsin sieltä se kapula paikalleen ja ruuvasin. Se on ylhäältä 2 ruuvilla, alhaalta 2 ruuvilla. Ja sit laitettiin vielä yhdet tämmöiset pitkät ruvit siihen niinku heppiin, että mikäli se pääsis luistamaan siitä. Mut niin kauan toi pysyisi ilman jopa näitä tukia, jos se saisi ihan täydellisesti laitettua keskelle siihen. Mut sit se oli äkkiä riski, kun tuuli tulee, niin painojakauma on eri. Mut joo, se on siinä erittäin tukevasti. Ja paneelit kautta reunalaudat, ne joudutaan käsiin lempata tänne. Mut piti taas kuskin sen verran nopeasti lähteä tosta. Meni toiselle työmaalle, täällä tehdään pohjoisessa vähän niinku ympäripyöreät päivää kaikilla muillakin viereisillä työpaikoilla. Mutta näitä ospilevyjä, kun nää on ympäri pontattu, niin näissä joka puoli on aika tärkeä, eikä saa tulla niinku jälkiä. Ja tässäkin oli muutamia tämmösiä levyjä, jotka oli vähän iskua. Toivottavasti niitä ei tarvitse käyttää.
ne ei mene niin hyvin pois. Mutta joo, pidemmittä puheitta ruvetaan asentamaan näitä ruuveja. SFS on tämän meidän sarjan yhteistyökumppani ja tää Heko on SFSn tuoteperheen alainen tuote. Ja nyt tässä on vähän erikoisempia ruuveja, nämä on 8 x 550, kuten huomaatte pituutta on. Sitten täällä on vedetty tämmösiä reikiä valmiiksi. Osassa on tämmönen sentin kolous, niihin vedetään vaan suoraan niin kuin kattokulman mukaan, että 90 astetta tästä. Niin kun katto menee näin, niin 90 astetta siitä, niin se menee suoraan kattotuoliin. Ja sitten taas toiset nämä, mitkä on isommat reijät täällä, niin niissä sitten se laitetaan tälleen viistoon. Suurin piirtein tuosta kuopan pohjalta ja sitten tähän niinku reunaan. Niin sitten tässä tulee se, että se kestää vetoa tonne alaspäin paljon paremmin, kun se on vedetty suoraan ja tälleen viistoon. Koska ruuvi kestää tosi hyvin vetoa, mutta ei leikkausta. Eli periaatteessa nämä ruuvit, jotka on viistoon, tulee pitämään katon paikallaan. Ja ne, jotka on vaan tälleen niin pystyssä, niin niillä imastaa sitten tää palkki, kattotuolin palkki kiinni siihen sisäpuolen palkkiin ja niihin eristeisiin. Että tästä tehdään niin tiivis paketti. Tärkeää nyt vetää suoraan, koska tuolla alapuolella on se kattopalkki. Että osutaan siihen. Että se tässä on niinku idea tässä ruuvauksessa. Tässä on aika monta ruuvia. Siellä on YK, Kone, Viku, E8, 9. Pelkästään tulee tämmösiä. Ja sitten tuolla vielä terassin puolella, niin siellä on vedetty 3 ruuvilla ja tohon palkkiin kiinni. No täällä on sitten vielä vedetään 6 ruuvilla per puoli tää kämmenliitos. Eli kämmenliitos on vaan liitos, joka tulee näin. Ja se on vedetty vielä 6 ruuvilla per puoli. Nämä ruuvit on kyllä siitä ollut hyviä, kun sieltä saa vedätettyä puuta sitten eri asentoihin ja paremmin sitten osumaan liitoksiin. Ja nyt vielä se, että kun multa aina kysytään, miksi mä käytän näitä nyrkyttimiä tai täkytin tai tärytin tai nakuttajaa, rakkaalla lapsella monta nimeä, just tän takia. Meillä on toi Bossi normaali akkuporakone, joka vääntää 65 Newtonia. Sillä saa kyllä vedettyä näitä, jos ei siinä ole oksia. Mutta se vääntää ranteet solmuun. Siihen meillä meni kaikki kärjet rikki. Kone kesti kärjet ei. Uudis pysyvä. Kun insinööri on niin suunnitellut. Täystää puolella sen tää kiva, kun täällä on nää vaakapuut. Ja jos te ihmettelitte näitä reikiä, niin nää on, että ilma pääsee vaihtumaan täällä väleissä. Mitäs teit? Viilennetään mies ja kone välissä. Tää käy aika kovaa koneellekin, kun vetää tolleen sarjatuloja noita ruuveja. Niin ei sit kyllä jaksaa porata, mutta kun rupee muuttuu niin kuumaksi kädessä, ettei ole mukava pitää. Täällä on yli 30 astetta lämpötilaa, taitaa olla 31 tällä hetkellä varjossa. Ja tuossa auringossa vähän enemmän. Kun tää tulee se kuoppakatto, niin tästä tulee pistekuormaa aika paljon. Vaikka tuossa on jyrkät kulmat, niin lunta täällä saattaa kuitenkin olla parisen metriä katolla. Pitää olla katto kunnossa. Me ruuvattiin niitä varmaan pari tuntia ainakin 2 tyttöä tonne paikalleen. Jos nyt me ollaan aikaisemmin puhuttu niistä ruuvejen mitasta, niin yksi tommonen palkki, mikä tuolla katossa tulee, niin siihen menee 49,5 metriä niinku ruuveja. Ja sitten kun mietitään se toiselle puolelle asti, niin se on melkein 100 metriä ruuveja, jos et siinä on yksi vähän niin kuin kattotuoli paikallaan. Eli meidän sieltä yläpuolelta menee sitä kattotuolista, menee ruuvi läpi, sitten se menee läpi siitä piirilevystä, jota meillä on 30 senttiä siellä, ja sen jälkeen se menee näihin kattotuoleihin, joita täällä alapuolella on tää meidän käänteinen kattorakenne, niin täällähän ne on näkyvällä. Eli ne menee tuosta periaatteessa paneelin läpi ja tulee näihin palkkeihin. Niin se on tosi tärkeää katsoa se suora linja, jotta ne oikeasti osuu tänne palkkeihin. Sen takia toi alkupäädyn kohta, että lähtee tykittämään niitä suoraan, niin se on ensisijaisen tärkeää.
Sen jälkeen kun meillä on ospilevyt katolla, niin päästetään sitten nosturikuljettaja pois ja sitten ruvetaan näitä räystäslautoja laittamaan. Eli nyt alkoi räystää laudutus ja tässä jatkuu sitten samalla toi terassin laudutus. Eli tähän tulee 4 mm raulakattoa. Jatkoksi tehdään aina kattotuolivasojen päällä. Eli puoleen väliin tossa suurin piirtein. On tässä kohtaa tää Penko rullanaula ihan ykkönen, että meillä on tossa Penko toi sähkökäyttöinen runkonaula, jota sit pystyy tarvittaessa, ettei tarvitse välttämättä purkotella molempia niin kuin jossain reunalla. Ja me käytetään tätä 4 mm palasta aina joka toisessa sauksessa, koska jos me jokaisessa saumassa yritetään käyttää, niin tulee epätasasta helpommin ja kukaan ei näe sitä joka toista, että saattaa tässäkin on milli isompi ja tässä on milli pienempi. Se tasaantuu kyllä siinä nätissä. Jos mittatikut aina samassa kohtaa, niin meillä pysyy jako hyvänä. Onko väliä minkälaisilla nauloilla niitä vetää? Meillä on tässä 6-5 paneelinaulat ja sitten tuossa runkonaulaimessa on ihan 90, jolla vedetään toi reuna. Nyt vaihdetaan taas uusi rullako. Loppu pudittiin. Noin. Sitten paukutus jatkuu naapuriin. Eli nyt te vedetään puhaltimella nämä kaikki purut pois, koska tässä on tosi hyvä kävellä tässä laudan päällä. Jos te puru jättää tähän, niin tää on laakeri. Sitten kuitenkin kun tässä väkisikin astuu tän päälle, niin vaikka meillä on hyvät ramirentit telineet, niin me ei haluta kokeilla, että miltä tuntuu vetää kylkiedellä tuohon tolppaan. Niin puhalletaan ne saman tien pois, niin tonne katollekaan jää niin paljon sitä likaa. Ja näähän on nyt avoräystäjät, eli avo- ja umpiräystäjän ero on se, että avo jää täältä niin kuin auki ja umpiräystäjälle tulee tänne alapuolelle sitten paneeli. Mutta umpiräystäjän huono puoli on se, että vedit sä ruvit tai naulat, ennen tai myöhemmin ne laudat tulee aina roikkumaan sieltä. Ja se on vaan niinku fakta, vaikka ne ruveilla vetäis, ennen tai myöhemmin ne väsyy ja lauta rupeaa roikkumaan. Ja sitten kun ne vetää täältä yläpuolelta, ei ole ikinä sitä ongelmaa, että rupeisi sitten naulat tai ruvit sitten irtoilemaan sieltä. Koska jokainen osaa tehdä umpiräystäjät, kun se piilotetaan laudotuksella. Nyt kaikki pitää olla sitten siistin näköistä runkoa ja kaikki ne koolaukset, kun kaikki näkyy. Niin tässä kohtaa punnitaan se, että onko siellä tekijämiehet tontilla vai ei. Ja nyt kun on näin korkeasta talosta kysymys, se on entistä haasteellisempaa. Niin hyviä ratkaisuja tässä honkarakenteen mallissa kyllä, että onnistuu tämmönen. Ja varsinkin tällä kun tekee vähän ylitte, räystää, että tässäkin tulee se reilu metri, tosta se räystää mitta. Tuohon meillä tulee eriste suurin piirtein. Nää on niinku noin metrin räystää. Niin nyt sitten toi runko ei kastu niin paljon ja jos sataa vettä, ne voi mennä vähän siihen suojaan. Ja se mitä tää tekee tämän talon niinku K-puolessa, niin tää näyttää pienemmältä. Tää maastoutuu paremmin tuohon sitten kokonaisuuteen. Mä en oikein tykkää tästä nykypäivän trendistä, että tehdään minimalistisia räystäitä tai räystäät puuttuu kokonaan. Terveessä talossa pitkät räystäät. Sitten kaikki nämä räystäät menee läpi ja tässä sama homma kuin itse sisäpuolen katon paneloinnissa, niin pidetään se samat linjat siellä. Ja sitten aina liitokset tulee kattopalkkien kohdalle, jotta ne liitokset ei tule näkyville. Ei käytetä mitään ympäripontattua paneelia tai lautaa, koska se on aina tukeva, jos se tulee ton leveän palkin päälle. Tuleeko siitä Mikko hyvä? Tästä ei tule hyvä. Tästä tulee paras. Sahattiin sirkkelillä aamutti isot niput näitä. Nyt sitten ne katsotaan vaan täältä ulkolinjasta. Mieluiten jopa niin päin ne ja millin lykkätystä yhtään kovaksi. Jotta ne ei tule sitten räystysrakenteiden eteen. Sitten täältä sisäkatopuolelta on ihan sama, että tuossa tän palki yli vai ei. Sitten tarvitsee taas sisään lauta.
Eikö kannata olla käyttämättä lehtipuhallinta? Täällä kun on sahapuru, niin on semmonen laakeri jalassa, että en ottanut valjeita turhaan. Vaan kerran meidän se tippuu tuosta reunaan. Tähän kyllä kun räysteet tekee, pitää laittaa telinetä. Mutta aluksi me keskitytään, saadaan kattoläjää ja sitten toi seiniä pari. Ja sitten ennen kuin katto vedetään umpeen, niin kaikki nämä muovikiinnikkeet pitää vetää laput päälle. Tää on Tesconin vanaa 10 senttistä, niin tää peittää kyllä hyvin. Ei tarvitse hirveästi sihdata ja toisaalta se näkyy se reunat siitä. Ja samalla tää on hyvä vaihe, mikäli katosta löytyy jotain reikiä tai vastaavia, niin sit voi samalla käydä läpi. Täällä on viimeinen nyt se, joka lähtee. Ja aina painellaan kunnolla nyt. Ja sitten teippirullaa mehän ei viedä alas, kun tässä asennetaan muuta, että mikäli meillä joku porakone tai pyssypäätö tai muu vastaava sitten tekee jäljen tohon noin, niin teippistä sitten saadaan saman tien paikka päälle, kun tää pitää pitää täysin ehjänä. Jätetään se tänne meille jemikseen. Sitten mulla on vielä paneleiden noin viimeiset muokkaukset tuossa harjalla. Mä joudun ampua paikalla ja ampua sitten siihen linjaan ja vetää siitä käsisirkkelillä 27 asteen kulmaa. Maaliin nyt siihen ei saa, mutta ne on sitten alapuolella sinne yritettävän nylkytellä sitten väliin jotain. Ja nyt sitten, koska meillä on vähän eri tasossa, kun nämä reunat on vedetty tänne, tää laudotus, joka alhaalta päin näkyy, niin me joudutaan jokaista kattovasaa korottaa laudan verran, jotta me saadaan muu katto tuolta sisäpuolelta samaa korkoa kuin kaikki nämä reunat räystävät. Eli nyt niihin kohdin, missä meillä on tuo räystäspanelointi, niin sehän on eri tasossa kuin tuo muu katto, niin sinne sitten vedetään tämmöiset laudat noiden kattotuolien päälle, jotta saadaan se samaa tasoa. Sen jälkeen lähdetään vetämään sinne 4×2×6 lankkuu ja sitten tulee sitten toi ospilevy päälle. Mutta aluksi meidän pitää ajaa se tasaiseksi ja nyt kun meillä on näin järeä sirkkeli täällä, niin vedetään sitten tällä suosiolla. Ja myöskin huomattiin se, että tuolla noiden lautojen päällä, jos siellä on sahapuru, se on todella liukas, niin mieluummin se hataa tässä alapuolella, nostetaan sinne ja pam kiinni. Vedetään nyt nämä pystylaudat tähän näin, jotta me saadaan kattotuolien kohdat korotettua tää samaa pintaa kuin noin räystäiden kohdalta on. Siksi tulee laudat tälleen pitkittäin ja sitten lähdetään vetää vaakakoolausta 4×2×6. Se tulee 400 jaolla käytännössä koko katto umpeen, jotta saadaan tähän sitten ilmakulku menee niinku ristiin rastiin täällä. Ja sitten sen jälkeen tuohon reunoihin tulee vähän lisävahvike vielä lisäksi, mutta vedetään aluksi 400 jaolla. Nyt kun täällä on tää itikkaverkko laitettu, niin otetaan päälle. Mä laitan tän ekan laudan tuohon itikkaverkon päälle, jotta siihen saa niinku sit oikeesti vähän vielä entistä paremman se pidon, ettei se pelkästään ole niittojen varassa. Siihen ei sinne hyvin jumiin. Nyt tulee se tuuletuskoolaus. Mä laitan ensimmäiset tohon, kun yksin laitan tässä paikalleen, niin tää hyttysverkon niinku päälle, jolla lukitetaan se hyttysverkko paikalleen. Ja kun toi lauta tuli tuohon päälle, niin sille estetään, ettei se sit oikeesti pääse sieltä ajan kanssa yhtään mihinkään. Me vedetään sit sinne myöskin vaakaan sitten koolaus. Ja tässä meidän ohjeessa oli 40 sentin välein keskeltä keskelle, koska meidän kattovasojen väli on sen verran iso, ettei se kestä sitä, että vedetään suoraan ospilevyllä yhdellä läpi. Eli jos olisi vähän tiuhempi jako, niin silloin päästään ospilevyllä siitä läpi, mutta nyt kun sinne tulee lisäkoolaus vaakaan, niin me saadaan parempi ilmankierto ja ilmakiertämään myös ristiin siellä, eikä pelkästään täältä räystäältä harjalle, vaan myöskin saadaan sivuttaisesti ilmakiertämään. Ja tässä kohtaa kun tehdään koolauksia, niin kannattaa muistaa katon
kulkusillat, lumiesteet ja näiden kohdalle sitten laittaa myös tarvittava määrä lisäkoolauksia, jotta ne saa tukevasti kiinni, jotta ne ei jää pelkästään ospilevyyn, vaan ne saadaan myös sinne runkoon kiinnitettyä. Tuossa lähdettiin 400 jaolla ja sitten tässä reunassa vähän pienempi jako. Ja nyt me sitten lähdetään tältä puolelta peilikuvana, mitä tuolla päädyssä on. Sitten kun me laitetaan sinne tuplat, ne tuplat menee ylitty, niin sitten meillä on 400 jaolla niin kuin yhtenäiset lankut menee läpi. Minkä takia tulee tuplat noihin päihin? Se on lisävahvikkeeksi, että se on aika jännä rakenne tässä, että tässä tulee niinku 400 välein, mutta sitten nuo reunat tuplana se puut. Niin me sitten laitetaan täyden puun mitalta. Puutavaraako on, niin vielä me laitetaan vähän yli. Tuplauspuoli on helppo, kun siihen vaan toinen pystyy tiputtaa kaikki lankat paikalle ja mä vaan juoksen perässä ja mun sanoo. Tänään on ollut vaan 27 lämmintä. Ei ole tullut yhtään. Eilen oli 31. Tuo oli helpompi päivä, kun tuuli vähän. Siinä. No täällä on joku tauko menossa, kun istuskellaan. Odotellaan, että liikkuu lankut perille ja pääsee taas sarjatulta ampumaan. Monta naulaa on mennyt tänne? Yli 2000. Tärkeintä tässä, kun alussa vähän revitään enemmänkin tätä kasaa, niin on se kuivaketju, että saadaan nopeasti tää huppu päälle kuivaskelissa tehtyä, koska se, että mikäli se homekasvusto kerkeää tässä rakennusvaiheessa, jos materiaalit kastuu, niin ei se mihinkään häviä se homekasvusto siellä. Kävi vähän niin kuin lottovoitto, että tässä on ollut eka viikko, ettei ole satanut kertaakaan ja aurinkoinen hyvä keli, niin nyt sitten painetaan, että saadaan mökki kuivana kasaan. Miten nyt kun aurinko laskee? Hyttysiä tulee enemmän. Ei se muuta ole. Sen jälkeen kun meillä oli koolaus tehty tuohon katolle, me laitettiin ospilevyt siihen pintaan. Ja ospilevyissä suosittelen, että vetäkää vaan reilusti yli. Mieluummin vaikka 10 senttiä sitten aina räystäältä ja reunoista yli. Kun ne saa tosi helposti räpsättyä linjat sinne ja sahattua käsisirkkelillä. Etenkin kun jos teillä on pitkä räystäs ja jos se lähtee menemään vähän vinoon, niin ei muuta kuin antaa mennä, vaan tärkeintä on siinä, että saadaan ne ospin saumat puskuun ja yhteen. Koska silloin se on tukeva. Jos sinne jättää ospin väliin saumoja, niin se varsinkin alapäässä, niin se ylhäällä lähtee sitten tulemaan oikein kunnon kaarviin muotoja. Silloin sitten katosta ei saada yhtenäistä ja kestävää. Ja sillä kun ospilevyt tulee myös tommoinen laminaattityyli, että saumat aina eri kohtaan ja vähintäänkin eri palkin niin kuin kohdalle se sauma, jotta saadaan siitä myöskin jäykistävä rakenne tuohon kattoon, joka sitoo sitä. Ja sitten lopussa räpsylinjat ja sahataan ylimääräiset poikki. Tyhmäpääty ei räpsää ennen kuin fiksupääty sanoo, että on ok. Laita sääka sieltä. Eli nyt laitetaan ospilevyä. Tän ospilevyn päälle tulee sitten huopa. Ja tää on niinku viimeinen puutyö tässä katossa niin sanotusti. Nyt siellä on se ristikoolaus ilmakierron varmistamiseksi. Ja nyt sitten vedetään tota ekaa riviä nyt, että saadaan siihen vaan lähtö hyvä. Ja sen jälkeen vedetään yksi puoliksi. Sitten tehdään niinku laminaattiin haittaiset 2 riviä kerrallaan. Ja tämähän taas aina sillä palasella sitten jatketaan. Katsotaan minkälainen pala ekasta jää, niin sitten tullaan 2 rivillä. This side down. Pitäisi jokaisen sen verran ymmärtää. Jos ei ymmärrä, niin sitten takaisin kouluun. Ospilevyjen kanssa kannattaa olla varovainen. Kaikki sahausvaiheet, leikkausvaiheet, siitä tulee tosi paljon purua. Ja se puru ospilevyn päällä on kuin laakeri, erittäin liukasta. Jälleen kerran telineet kannattaa olla kunnossa ja lehtipuhalli lähellä, että pääsee sitten aina välillä puhaltamaan. Ja mikäli käsisirkkille lajaa, niin kaveri voi olla sitten vaikka puhaltamassa siinä taustalla sitten lehtipuhaltimella, jotta ne purut saadaan saman tien pois eikä jää sitten sinne jalkoihin pyöriin. Tää on niin liukas, että sitten kun me laitetaan tää eka rivi, niin me ammutaan tähän ekaan linjaa yksi tämmönen vankku. Ihan senkin takia, että jos meillä joku työkone tippuu, niin se voisi pysähtyä siihen. Tai jos me lähdetään liukumaan, niin mieluummin sitä jalalla ottaisi siihen niin kuin tukee. Eikä sit yrittäisi tähdätä, että osuuko näihin kaiteisiin. Ei tosta läpi mennä ihan helposti, mutta kipeätä tekee. Nyt kun me leikataan tosta 5-5, niin meillä on sit seuraava jatkossa 2-15 sit jää siitä. Joka taas menee tohon päähän. Ja nyt sitten
vedetään tähän kokonainen ja sen jälkeen toi tähän päälle, niin meillä on hyvä limitys. Tässä on syy, minkä takia ospilevyys on tärkeä, kun me päin laitetaan. Tää on ihan timanttinen tää yläpinta. Ja kattokaa tuota rakoa tuossa alhaalla, kun zoomataan siihen. Niin siellä on semmonen millikkahen rako. Että jos teillä on ospilevy joku asentanut siellä ja pinnassa on pari millin raot, niin se on väärinpäin koko levy. Ruotsissa olisi tulossa vähän niinku ukkosta ja vettä, että yritetään vähän tsiikailla, että missä ne menee tällä hetkellä. Eilen vielä illalla rykästiin toi toinen puoli ja nyt sitten tässä aamulla vedettiin tänne vähän lisäkoolauksia. Nyt sit ruvetaan asentelemaan. Ja nyt kun mulla on toinen ospilevynippu saatu tuhottua tähän kattoon ja saatiin purettua se teline, nyt laudotetaan tähän asti kato tää vaakakoolaus ja sen jälkeen meidän pitää saada kaikki levyt asennettua tälle alueelle plus sit koko tää nippu pois edestä, niin saa tänne koolaukset ja koolausten jälkeen sitten levyt. Muutamasta kohdasta naulataan vaan kevyesti kiinni, sitten merkataan kaikki linjat tänne, niin voidaan sitten vetää ruveja ja nauloja lisää myöhemmin. Ja sitten kun se on vedetty, niin taas uutta levyä vedetään. Ja toi on aina hyvä, kun laskee tonne sivulle ja sitten liuuttaa sitä. Niin mikäli ponteissa jotain vikana, niin se samalla sitten vähän niinku hieroo se ponti hyvä. Isoimmat me yritettiin kyllä kalastella sieltä valmiiksi pois. Sitten työnnä. Ja vähän kun tosta kevyesti painaa ja vetää, että ei kolise pontit yhteen, vaan osuu suoraan kohdalle. Ja nyt tässä kiertää ristiin ja rastiin sitten ilma, ja tähän tulee muutama sitten kattotuuletit tähän harjalle, että saadaan semmonen imu tähän kunnollinen, että se ilma pääsee vaihtumaan. Mutta ilmankierto täällä on kyllä vähintäänkin hyvä. Että harva pääsee sanomaan, että katossa on 20 senttiä ilmankiertoa. Että aika hurjia lukemia. Näppärä keino saadaan evästä tänne yläkertaan. Syödään välissä ja sitten taas jatketaan ryskimistä. Vedetään tänään tää katto umpeen ja sahataan vielä nämä lautojen päädyt, räpsetään ne ja räpsetään tänne nämä ammuntalinjat ja sitten rullanaulaimesta saa huutaa rullanaulaa kyllä, tai paneelinaulaa virallisesti. Saa huutaa hoosiannaa, että tänään olisi tarkoitus saada tää pohja täysin valmiiksi, kun tää nyt, vaikka nyt tulisi muutama tippa vettä, niin tää kyllä kestää se. Mä käytän aina tässä kohtaa muutama sekunnin, että mulla on kaikki naulat aina samoin päin taskuissa. Sitten kun mä suoraan otan tästä nipun, niin sit mä voin ladata sitä aina samalla tavalla, että se ei lähde niinku, tarvitse tässä vaiheessa ottaa sitä, tää menee näin päin, vaan sit se on aina samoin päin. Vaan lataus ja pam pam pam. Ja yleensä varsinkin tässä katolla, kun kävelet sit samanaikaisesti. Niin. Sitten nyt me lähtee näitä viimeisiä levyjä paikalleen. Vähän niinku loppu häämöttää sen puolesta. Ja siellä on meidän rakas teksti, missä se this side down. Eli tehdään pyöräytys, operation ja näin. Sitten lähtee viimeinen osti paikalleen tänne alareunaan. Sauma kiinni ja sitten muutenkin, että mikäli siellä on joku karva vähän pystyssä, niin sajaa sit sivuun ja sitten kokeillaan rykästä se tohon noin. Saadaan vauhtia täältä. Näin. Ja nyt voidaan vaikka ottaa sitten mitalla suurin piirtein se paikka. Mitä siinä on? 17 senttiä.
Noin. Sitten ei muuta kuin hurrum hei. Ja nyt mitataan nämä ylitykset täältä. Piirretään tänne merkit tussilla, jotta saadaan sitten räpsylinjat näin ja näin päin. Nythän tää näyttää vielä vähän silleen Ville 5V, kun on vaan vedetty ylitte täältä päädyistä ihan tarkoituksella, koska pontit on aina ensinnäkin hyvä sahata pois. Ja toisekseen sitten, että vaikka meillä lähtisi linja vähän juoksemaan, niin sillä ei ole mitään merkitystä, kun me saadaan nyt sahattu ne ylimääräiset täältä pois. Ja nyt täältä sivusta otetaan sitten oikea määrä, kuinka paljon tulee otsalautaa ja muuta tavaraa sitten sinne. Vedetään merkki räpsyllä, sitten käsisirkkelillä läpi ja sen jälkeen tänne nurkkaan sivureunoihin tulee tommonen kolmiolista. Siihen vedetään toi liimamassa pohjalle ja viimeistelynaulaimella tikutetaan se sitten. Se liima kyllä pitää se siellä jo paikallaan, mutta se viimeistelynaulain on sitä varten, että se pysyy niinku paikallaan sen liimauksen ajan. Sitten meillä tulee huopa nousee sitä vasten täältä reunoista. Ei muuta kuin mittailee ja räpsäämään ja selkeä käsisirkkeli laulaa. Tässä on hyvä, kun on suunniteltu suoraan naulat samaa pyssyyn, niin tulee niinku pitkä kampa, joka sitten menee suoraan sinne siinä vaiheessa, kun kudit loppuu. Näppärää. Sitten vedetään nämä kolmiorimat paikalleen. Näiden tarkoitus on tulla tänne reunoille, jotta sitten vesi ei pääse missään nimessä tulemaan reunan kautta, vaan kaikki tulee räystää kautta. Tää on ihan normaalia, kun tehdään huopakattoa, niin tulee aina nää. Ja yläpäätä sitten tietenkin veistetään valmiiksi. Mä vedin sitten tuossa alapuolella suurin piirtein samaa kulmaa, mitä tää katto. Alapuolella on liimamassa ja nyt sitten tää siihen päälle ja sitten vaan viimeistelynaulaimella kiinni. Noin. Tuleeko sitä hyvä? Ei tule paras. Tulee paras. Ei me tehdä hyvää. Siinä turvallista olla. On tää turvallista, kun siinä on alaspäin suoraan telineet. Hyvät telineet. Sahataan mieluummin tässä alhaalla ja jätetään toi katolta sahaaminen niin vähälle kuin mahdollista, koska heti kun tässä on sahapuru, niin tää on niin laakerimainen pinta, että sieltä tullaan vauhdilla alas. Liimat on siinä valmiina ja sitten vaan tää nurkkalista paikalle. Mä kasaan tähän pikku lisätelineet tämän meidän toiset terassi lipan takia. Ja onneksi kun Ramirentti toimitti meille niin paljon näitä telineitä, meidän ei tarvitse lähteä tuolta muualta purkamaan, kun kaikki telineet mitä täällä on kasassa, ne ei vielä käyttöön seinäeristykseen. Ja nyt sitten tähän tehdään väliaikaisesti tämmönen pikku lisä, jotta me saadaan tää yläpuolen lippa sitten tehtyä turvallisesti loppuun. Tän takia telineet mieluummin pitää olla vähän liikaa kuin liian vähän. Ei oteta turhiin riskiä, meillä on vielä 2 viikkoa aikaa jäljellä. Saada mökki kasa. Tää on nää tuuletushatut tonne ylös, niin näihinkin laitetaan sitten ihan verkko. Se on nimenomaan yläpuolella, kun menee kattohuoltoa tekemään aina kerran vuodessa tarkastamaan, että katolla on kaikki kunnossa, niin samalla voi ottaa tän hatun irti ja katsoa, että onko se missä kunnossa ja sitten voi vaihtaa ton verkon. Niitä sittisontiaisia on ihan tarpeeksi muutenkin, niitä halutaan kämpän sisältä. Ja vielä tosta yläpuolen harjasta me laitettiin vielä siihen, kun ne ospilevyt sahattiin siitä harjalta, niin me laitettiin vielä siihen yläpuolelle sitten ospilevyn harjalle laitettiin sitten teippi. Eli vedettiin nyt Teskon vana ihan varmuuden vuoksi tähän yläpuolelle saumaan. Se on viistetty 27 asteen kulmaan molemmin puolin tuo levy. Mutta se, että jos tässä nyt sattuisi tulemaan muutama tippa vettä, jota me ei toivota, niin tää olisi kuitenkin sitten ummessa, että vesi lähtisi sitten valumaan alaspäin. Että ei jätetä harjaa auki tästä. Huomenna ruvetaan laittaa huopaa, niin ikinä ei tiedetä mitä yön aikaa sitten muodostuuko joku paikallinen pikkusade.
Pysykää kanavalla, niin päästään ensi viikolla 100 huomaan. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Nähdään ensi viikolla. Se on moro.